kovin, näyttää syksyiseltä, vaikka piti olla lämmin. Ehkä se huomenna on sitten se lämpimin päivä, tai alkaa lämmetä. Mutta ei tämä nyt ainakaan tällä hetkellä ole mikään ihmeellisen lämmin. Ihmeellisen lämmin ei ole.
sillä lailla kiekko lensi. Kiekko lenti. Joo, mutta taas oltiin tässä kentällä. Ja loppupuolella tää lenkki alkaa olla. Muovipullo. Hyvä kerätä talteen. 20 senttiä. Onkohan tänne heitetty pulloja? Joo. Semmosta se on. Joo, enpä tiedä. Pitäisikö mennä katsomaan?
semmoista on siellä. Mutta löytyy pullo ja peltitölkki. Muovipullo ja peltitölkki löytyy.